Ai, näkeehän suakin joskus. Ja mitäs tanssitreenit meni? No ihan jees. Mistä lähtien sä oot sellaista harrastanut, Mia? Ja mitä se oikeesti on? No, vaikka jatsbalettia tai tannohuu. Mitä? Tai tangoa, tai sambaa, tai rumbaa, tai mikä nyt menee läpi. Eli nyt sä kerrot mulle kaiken. Okei, mä kerron. Se on semmonen striptease-kurssi. Musta tulee strippari. Ja vielä enemmän mä kyllä ehkä haluaisin huoraa.